Siis kuollut? Vaikea sanoa. Oi, ei kuulosta hyvältä. Katso, hengittää. On komea. Mistä nyt silloinen luopuiskaan, jos vain saisin olla kanssa sinun. Jospa sä soisitkin vain hymyn mulle. Kanssasi aina kulkisin vain, olisin aina sun rinnallas vapana niin. Siis unelmiin taas en mä jään. Erik! Oi Erik, sinä todella nostit minun verenpainettani tuolla tempullasi. Tyttö pelasti minut ja hän lauloi ja hänen äänensä oli kaunis. Erik, taisit juoda liikaa tuota merivettä. Tule mennään. Tule Max. Meidän on unohdettava, mitä tapahtui. Isänsä ei saa tietää. Kukaan ei kerro. Minäkään en kerro. Ja minä jään ehjäksi. Oi toivon niin, että nyt sen pulman jo kohta mä ratkaisen. Kuinka nyt aina?